Jyväskylän Happeen Mika Kohonen johtaa salibändiliigan pistepörssiä 9 maalillaan ja 11 syötöllään. Piirsimme henkilökuvaa tästä 22-vuotiaasta maajoukkuehyökkääjästä. No se on, sitä pitäisi varmaan muilta, että varmaan tuuria on ollut mukana aika paljon, mutta varmaan siinä auttaa se, että kun on pelannut jalkapalloa ja jääkiekkoa ja niissä kumminkin pelikäsitys on ratkaisua tekijä kanssa, niin varmaan nämä auttaa aika paljon. No ominaisuudet ja pelisilmä, jotta niin uusia ratkaisumalleja löytyy, niin kuin tuntuu löytyvän jatkuvasti ja aina, ja näkee sivuille hyvin ja näkee, missä vastustajat menee, jotta niin oivallisia ratkaisuja on paljon. No se on kuin 4-5 vuotta sitten ihan yhtäkkiä, että kaverit pyyti vaan johonkin aiemmin turnaukseen ja lähdin sinne mukaan ja sillä tiellä ollaan, että saman tien äijä SM-liiga. Ja pari kovaa maalintekijää, että mä sitten jakelen palloa laitaan, että ne pistää palloa sitten pussiin. Suoraan viivaisia pelaajia. Kasvaa räjähdysmäisesti monissa maissa ja taivas on rajana, en tiedä.